Nyt ollaan Harjan yleistieto välilehdellä, eli täältä löytyy urakan nimeä, urakan tunnusta, sopimuksen tunnusta, aikaväli, jolloin tuo urakka tehdään, kuka siinä on ollut tilaajana ja indeksi. Ja tästä meisseristä kun painaa, niin tulee näkyviin poista indeksi käytöstä nappula, ja tämä on hoidonjohtourakoita varten lähinnä. ELY-urakan vastaava pystyy indeksin siitä urakasta sitten poistamaan. Sitten tällä yleistietosivulla on 3 listaa, jossa on ovat siis erilaisia henkilölistauksia. Ja näistä ensimmäinen on käyttövaltuushallinnassa urakkaan liitetyt käyttäjät. Eli tällä listalla näkyy kaikki ne ihmiset, jotka on urakkaan liitetty, sekä ELY-käyttäjät että urakoitsijan käyttäjät päivittyy tälle listalle, ja sitä ei pysty muokkaamaan, koska se tulee suoraan sieltä. No, sitten on yhteyshenkilölistaus, ja näitä tietoja pystyy muokkaamaan, lisäämään sinne henkilöitä, ja se muokkausoikeus on ELYn urakan valvojalla ja urakoitsijan urakan vastaavalla. Ja se muokkaaminen tapahtuu niin, että painetaan tuolta muokkaan nappulaa, jolloin sitten tämä taulukko aktivoituu ja voidaan täältä vaihtaa näitä rooleja. Eli nämä on ne roolit, joilla olevia henkilöitä tällä listalla halutaan nähdä. Myöskin sitten organisaation vaihto, nimeä pystyy editoimaan, puhelinta lisäämään, sähköpostia ja näin. Ja tuosta pystyy tuhoamaan koko rivin, jos haluaa. Ja uuden henkilön lisääminen tähän listaan tapahtuu sillä tavalla, että painetaan tuosta lisää rivitoimintoa, jolloin sitten tänne alapuolelle ilmaantuu uusi rivi, johon voidaan sitten valita taas uudelle henkilölle tietoja. Tämä on testiurakka, niin laitetaan siihen tämmöiset testihenkilön tiedot. Ja nyt tämä voidaan joko tallentaa tai sitten täällä on tämmöisiä muita vaihtoehtoja. Tämä kumoa-nappi tarkoittaa sitä, että kun tästä painaa, niin se viimeksi tehty näppäimen painallus poistuu. Eli nyt tuolta sähköpostista sitten lähtee kirjaimia yksi kerrallaan pois aina kun mä klikkaan tätä kumoa-nappulaa. Sitten täällä on tämä peruuta-nappi. Ja tätä jos painaa, niin silloin tämä taulukko menee takaisin siihen tilaan, missä se oli, kun sitä alettiin muokkaamaan. Eli mikä ne muutokset, mitä tähän taulukkoon on tehty, niin ei silloin tallennu. Tai sitten voidaan tallentaa tuosta koko homma. Painetaan nyt tuosta peruuta-nappulasta, niin se tosiaan palaa siihen tilaan, mitä se oli ennen sitä muokkausnappulan painamista. Ja sitten täällä on nämä päivystystiedot. Ja tänne päivystäjätiedot tulee liitojärjestelmästä, eli jos liidossa, kun ne siellä on ollut kunnossa, niin ne siirtyy siinä muodossa myöskin sitten tänne Harjaan, ja liitohan jää nyt sitten Harjan myötä pois käytöstä. Ja tänne voidaan rajapinnan kautta myös tuoda urakoitsijan järjestelmästä päivystäjätietoja, ja myöskin niitä voidaan täällä itse muokata. Ja tähän muokkaamisoikeudet on taas ELYn urakan valvojalla ja sitten urakoitsijan urakan vastaavalla. Ja ihan samanlainen muokkaustoiminto on myöskin tässä taulukossa. Tuota lisätään rivi ja sinne laitetaan siihen päivystäjään liittyvät tiedot. Nyt kun on testiurakasta kyse, niin kirjoittelen tänne vaan jotain. Ja sitten voidaan laittaa tämä henkilö joko vastuuhenkilöksi tai ei. Ihan miten halutaan. Ja samalla tavalla nämä kumoa-nappula ja peruuta-nappula on täällä
täällä nyt sitten tarjolla. Ja sitten voidaan painaa tuota tallennan nappulaa. Noin.